Morjesta ja tervetuloa uuden testivideon pariin. Tämä testivideo on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Noissin sekä Pussitcomin kanssa. Noissit lähetti jälleen minulle uusia makuja ja nyt niillä oli siis ihan taas uusi maku tullut ja olen oikein ylpeä siitä, että pääsen nyt maistamaan tätä ensimmäistä kertaa. Mä oon kituutellut jonkun muutaman päivän, että mä pääsen maistamaan tätä uutta makua ja nyt mä pääsen tätä oikeasti maistamaan, niin maistetaan, onko tämä hyvää. Mut joo, Noissilta on tullut tämmönen Grape Ice. Se ei nyt ei jostain kumman syystä, no kyllä se vähän tarkentaa, ei kunnolla. Mut niillä on tullut tämmönen uusi maku, ja näitä pystyy ostamaan sitten tuolta alhaalla olevasta linkistä. Ja miltä kuulostais? Mä oon tässä nyt ite miettinyt jonkun aikaa, ja ollaan myös Noisin kanssa tästä puhuttu, että pistettäis teille jakoa näitä Noisseja. Että jos teitä kiinnostaa, että pistetään teille arvontaa Noisseja, niin kommentoikaa tonne alas, niin voidaan sitten lähteä sitä oikeastikin rakentamaan kunnolla semmoista kunnon arvontaa. Mut joo, mä jätän myös kaikki Noissin ja Pussitcomin tarvittavat linkit tonne alas, niin voit siellä käydä myös tutustumassa heidän valikoimiin ja vähän kaikkeen muuhun kanssa, mitä siellä löytyy. Mutta nyt loppuu paskajauhanta, nyt lähdetään maistamaan Noissin uutta makua. Kiekko on aika lailla samanlainen kuin nämä edellisetkin. Tässä on tämmöstä tää näitten vanhoja, tai tämmönen vanha kiekko. Ja tässä tää uusi kiekko. Mä tykkään enemmän kyllä tämmöisistä valkoisista näistä kiekoista. Nämä oikeesti jotenkin sopii paremmin kuin nuo mustat kiekot. Mut lähetäpä availemaan tätä. Jaha. Ja tietenkin tää on taas aivan samperi lujassa. Ai niin, täällä muuten näkyy sitten, että tää vissi nikotiinimäärä olla, mikä tuossa alhaalla näkyy. Niin 25 näyttää olevan nikotiinia tässä. Otetaanpa haju. Tää on kyllä kerrassa aika tunkkainen haju. aika tunkkana. Mä otan vielä kahvia kyllä tähän väliin. Kato, se on jo kylmä. Rima. Hyi. Jes. Joo. Semmonen erittäin tunkkainen maku ja onko nää pussitkin vähän... En tiedä, joko se johtuu noista mun kuvausvaloista tai jotakin, mutta... Näyttää, että olisi vähän punertavia, mutta valkosta niinku... Kuitenkin semmoista vähän pientä punaista ja valkosta. Voi olla, että mulla silmät nyt jotain herjaa tai sitten on noin mun valot, mitkä temppuilee. Mut joo, tämmönen katsotaanpa vielä. Nää on aika kuivia. Hyvin kuivia kyllä nämä pussukat nytte. Mä sain myös kommenttia tässä yksi päivä, että joo, että mitä tehdä, kun nikotiinipussit liian kuivia, niin en mä tiedä. Uita vaikka sankossa, jos ei muuta. Mä en tiedä. Lähdetään testailemaan, minkälaista on Noissin uusi maku, ja toivottavasti se on hyvä. Tää on vissi jotain rypälemäistä, tai jotain sinne päin. Noniin, lähdetään kokeilemaan. Ja sit odotellaan vähän aikaa ja katsotaan, että rupeeko vaikuttaa. Nyt kun mä katson täällä nettisivuja, niin täällä ei missään nettisivulla näytä olevan edes vielä näitä myynnissä. Nää on nyt vasta niinku meille tuotetestaajille lähetetty testi. Siltä se vähän näyttää joo. Vielä ei ole edes myynnissä näitä. En tiedä milloin tää video tulee ulos, mutta kuitenkin niin saattaa ehkä silloin olla jo myynnissä, mutta tällä hetkellä kun mä oon kuvannut tätä, niin näyttää siltä, että näitä ei ole vielä edes myynnissä Grape Icea. Elikkä meille tuotetestaajille on nää sitten lähetetty testiin, että päästään markkinoimaan ja mainostamaan näitä. Ei kauheasti ei potki, semmoista aika marjamainen tai niinku marjaisa maku. Vähän niinku oli se blueberry ja sitten toi. Mikähän noi sillä oli se toinen. No, en muista, mutta blueberry, niin tulee aika lailla se maku tästä hyvin niinku mieleen. Mut siis oikeestikin hyvä. Hyvä makuinen Noissi. Semmonen hyvin marjaisa. Ei semmonen niinku mikään hirveä potku kuitenkaan ole. Ehkä niinku Noissista mikä potkii itellä ihan kivasti, niin on tämä. Tämä potkaisee itellä ihan kivasti. Tämä ei silleen kauheasti potki. Se kyllä voi johtua kanssa siitä, että mä oon käyttänyt jotain aika monta kertaa nikotiinipusseja, niin onhan se jo kello 10:30 aamulla. Tai aamupäivällä, mutta joo, no joka tapauksessa. Oikein hyvä, oikein marjaisa. Mä oon sitä varmaan hokenut jo monta kertaa, mutta ei todellakaan huono. Kiekko on tyylikäs, yhtä tyylikäs kuin edellisetkin Noissin kiekot. Mä tykkään tästä niinku värimaailmasta, mikä menee tässä. Tässä ei ole semmoista niinku hirveästi mitään tavaraa tungettuna tai näin. Niinku esimerkiksi siinä mörkö nikotiinikiekossa, niin siinähän oli vähän sitä tavaraa paljon. Tässä nyt ei sille niin paljon ole tavaraa. Isolla vaan lukee Noissi tossa ja sitten pienet koristelut, niin kuin yleensä kuuluukin, että se on oikein hienoa vähän koristella näitä nikotiinipusseja ja näin. Pusseja, kiekkoja anteeksi, täällä sivussa kanssa, niin makiasti on tännekin laitettu tää Noissi menemään täällä ja joku ihme koodi, en tiedä mikä, mutta joku
täälläkin sopivasti näkyy hienona tuo. On tämmönen läpinäkyvä purkki. Näitä ei vissiin tainnut olla läpinäkyvä. On nää pikkuisen, mutta tässä on semmonen, joo, tommonen teippi on. Tässä on tämmönen läpinäkyvä teippi. Oikein hieno. Mut joo, siis hyvän makuinen. Tämmösiä pieniä pussukoita, jos tää taas aukeas. Noin pieniä pussukoita, niinku yleensä, on pitäällä, ettei ole mitään semmosia järkyttävän kokoisia, koska eikö joku Ice Reaper, vai mikä se onkaan se, missä on semmosia oikeasti isoja ne pussit. Normi, niinku nuuskan pusseja. Mutta tota, nämä on oikein tämmösiä mukavan pikkusia, ja semmosia oikein kuivia on, ei oo semmosia niinku hirveen märkiä kuitenkaan. Tämmösiä kuivia ja semmonen rypälemäinen, semmoinen aika tunkkanen tuoksu kyllä niinku tulleepi näistä. Ei nyt hirveän tunkkanen, mutta niin katsotaanpa. Okei, okay, tuolla tulee semmoinen minttunen. Minttunen tulee tuolla, mutta tästä tulee semmoinen oikein marjaisa tuoksu ja semmoinen vähän semmoinen tunkkanen, mutta kyllä, mutta siis oikeasti ihan niinku hyvä semmoinen käyttö niinku tuota nikotiinipussinoisilta, ja heidän uusi maku kuitenkin niin on oikeasti on hyvä. Ne on näihin makuihin nyt alkanut aika paljon kuitenkin keskittymään, että tekevät eri makuusia ja tämmösiä niin kuin, vähän niin kuin makunuuskia ja sanotaan näin. Niin kyllä, nämä menee niin kuin makunuuskista, mutta nikotiinipussi muodossa, kyllä. Syleen mukana tulee hyvin tuosta toi maku, mutta sitten kun myös miettii näitä edellisiä noissa ja näitä, niin niissä oli sitten enemmän semmoinen kaikenlainen minttunen ja tämmönen näissä niin kuin vanhemmissa versioissa, mutta tota, niin kuin just Extremeä ja Cool Strongia ja näitä, niin tota, niissä on vaan semmoinen aika minttunen on se maku, mutta nää, niin kuin, nyt noissa on alkanut panostamaan hyvin paljon myös niin kuin, silleen, että koska jos niin kuin, varsinkin nuuskaa porukka käyttää ja näin, niin, tota, niin moni kuitenkin on, niin kuin, tykkää justiinsa käyttää kaikkea makunuuskia ja tämmöisiä, niin nämä on oikeasti hyviä, että ne on nyt alkanut näihinkin panostamaan tosi paljon näihin makuversioihin, ja tosi hyvä Noissin nikotiinipussi, ja arvosanahan te tietenkin tälle odotatte. Mä annan tälle arvosanaksi 3/5. Mä annan siihen puoleen väliin, koska Extreme ja Ice Cool on ollut niin kuin oikeastaan mun lemppareita tähän mennessä, mutta 3/5 saa tämä Noissin uusi maku minulta. Ja kommentoikaa tonne alas, mitä ootte mieltä siitä, jos järkättäis Noissin kanssa semmonen arvonta, niin voitais arvoa teille sitten vaikka näitä kaikkia makuja sitten, niin miltä semmonen kuulostais. Kommentoikaa siitä alas. Ei siinä, käykähän tutustumassa Noissin ja Pussitcomin tonne nettisivuihin. Kaikki linkit on siis tuolla alhaalla. Käykää sinne tutustumassa, ja sitten kun näitä tulee myyntiin, niin kokeilkaahan teki. Yllättävän semmonen hyvin marjaisa maku. Ei siinä, kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavalla videolla. Muista jättää tykkäys tälle videolle ja pistää samalla kanavatilaukseen, niin päästään jossain kohtaa sinne 3000 tilaajia. Ei siinä, kiitos kun katsoit videon.